No niin, moro taas kaikille, tässä on Miro the Gamer. Tänään ollaan taas FIFA 17 parissa. Ja nyt aloitetaan meidän matka Division 1. Tän oikeastaan mä oon jo aloittanut sen. Me ollaan Division 5. Mä puhuin tässä ollaan draft-videolla, mutta kerrotaan vielä. Eli jos mä olisin tehnyt silleen, mä niinku olisin kuvannut niinku matseja 10 divarista saakka, niinku vaikka 16, niin mä en ehtis päästä ykköseen ennen FIFA 18. Joten mä ajattelin, että nyt kun me aloitetaan niinku 5 suoraan, niin ehkä niinku ajallisesti mulla on niinku mahdollisuus oikeesti päästä Division 1. Ja tässä on mun tiimi, ei mitään ihmeellistä. Mä vaan olin silleen, että joo, mä oon sitä jotain BPL-pelaajia, jotka vaikuttaa hyvältä. Mä oon kyllä vähän ärsyttää se, että aluksi mä pelasin tosi hyvin, mut sitten mä olin silleen, että hei, mulla on aika paljon coinsia, että vois vähän niinku, you know, parantaa tiimi, ostaa uusia pelaajia. Ja se onkin nyt niinku paperilla parempi, ei mikään uskomaton vielä, mut kuitenkin. Mut mä en pelaa täällä niinku läheskään niin hyvin kuin siinä mun aiemmalla tiimillä, jossa oli vähän niinku eri pelaaja, mutta en mä tiedä, mitä vähän niinku totutella vaan. No mut joo, pidemmittä puhetta, mennään pelaamaan Division 5 eka matsi. Let's go. Okei, La Ligas tää BPL pelaaji Welbeck, Jesus Navasta, Pedro. Sitten siihen. Nice. Sitten siellä juoksee hyvin. Dipei, Dipau. Vitsi, mä oon huono lausunut näitä. Oo! Oh! Ei nyt. Oh no. Oh no. Ei se voi pomppaa sille. Jumalan kautta. Joo. Pomppaspa sopivasti. Ei helvetti. Mitä? Mitä? Mulla ei ole kyllä mikään hirveän hyvä formi ollut nyt, että niinku Division 6:stakin niinku just jos pääsin pois. Että sain just sen verran pisteitä, mitä Division 5 tartti. Nice. Remy. Come on, älä mene tästä. Siellä on. Pelä suoraan, no voi helvetti. Miten? Ei herra Jeesus. Ei se voi pomppi. Mä heti painan X:ää, kun mä sain sen. Että mä syöttäisin sen veskalle, ei. Oh my god. Mä heti kun mä sain sen pallon, mä painan X:ää, että syötä alas, ei. Mm-mm. Nope. Niin kuin niin säälittävää pelaamista, että huhhuh. Miks sä oot paitsios? Miks sä oot? Jos voisin nukkua vähän enemmän, niin pystyn vähän niin keskityt tähän pelaamiseen enemmän ja ei niin kuin rakeis niin helposti, mutta tää alkaa vituttaa niin kuin niin paljon. Afellau. Please! Mikä veto? Ja nyt menee, nyt menee. Welbeck, tee se! Ei jumalauta. Please! Miksi mä vetän sen suoraan tosta? Nyt! Joku! Kyllä! 2-1! Let's go Welbeck! Siitä tää keskitys ja loistava pusku sinne. Mut ainakin yksi vielä. Mä en oikeesti halua hävitä tää matsia. Ei. Miten se tähänkin tilanteeseen pääsi? Ja vaan yhtäkkiä niinku... Mitä vittu? Se vaan... Ei toi ollu niinku... Miten tää tilanne syntyy? Yksi semmonen ihan perussyöttö sinne mun puolustat on aivan kujalla. No hyvä niitä maaleja nyt on. Tehdään vähän myöhäistä nyt. Ei me enää voiteta. Miks mä oon tehnyt svetiä? Miks mä en tehnyt svetiä? Okei, tälläkin jatkella... Eiku ei mitään, joo. Eli Bundesliga, La Liga, BPL. Kaikenlaista. Oh my god, mikä... No niin, okei, nyt taakaa tulee näitä onnenkantamoisia mullekin. En tiedä mitään pääsin tohon, mutta fine. No joo, 1-0. Joo, mä kuulostan hirveen innokkaalta, mutta se vaan nyt johtuu siitä, että toi viime matsi järjestetään mua vieläkin ja mä oon vähän väsynyt, joten en mä tiedä. Oh. Pedro. Fake shot, kyllä, siihen se tipahti. Näin, jälkeen tohon, pikkus vetiä. Nice! Sieltä iskee musa. Kattokaa sit hyvä fake shotti. Juosan tälleen. Siihen suoraan. Boom. Syöttö ja bam.
Kyllä. 3-0. Nyt on niin oikeasti niin, niin hyvää peliä. Tämä ei niin kuin tunnu yhtään samalta tiimiltä kuin siinä äskeisessä matsissa. Oikeasti. Siinä niin kuin mikään ei toiminut. Tässä vaan niin kuin, tämä on niin, kuin niin sulavasti vaan niin kuin menee eteenpäin. Hyviä syöttöjä, ei niin kuin mitään ongelmia. Siellä juoksee Musa. Oho, vetojen kannat niin kuin aika tasainen matsi tähän mennessä. Nyt mä oon se, jo vähän niin kuin menee kaikki sisään. Totta, nyt muuten tähän maali oikeasti. Jep. Nice. Siellä menee hyvä juoksu. Musa. Damn. Se oli hyvä kulma tästä kuitenkin. Afellai. Kato, ei pysy perässä. En mä sille halunnut, mutta... Okei. Okay. Onks tämmöstä mä niin nautin, kun syötöt vaan... Hei! What? Siinä on ollut mitään vai? Okei, mun piti sanoa, että kun syötöt vaan niinku menee perille, mä tälleen vaan pääsee porukoitte ohi. Toskin mä olisin voinut tehdä hienon solomaalle, mutta äijä päätti vähän rikkoa. Ja nyt tulee se, missä mä oon niinku huonoin kuin pelissä, eli rankkarit. Asuvan tol... Mä painan nuolta tonne päin. Se piti vetää niinku meistä katsottuna vasempaan kulmaan. Miten se voi lähteä tolleen? Ja jostain syystä mä en harjoitusta missään tutorialista missään. Musa. Vedetäs vielä 4-0. Finesse. Okei, vähän kämmästi menee sisään, mutta menee sisään kuitenkin. No mut joo, sieltä tuli mukava 4-0 voitto. Et tota... Ihan silleen mukavaa ton äskeisen matsin jälkeen. Voisko vielä pelata kolmannen matsin? Joo, tähän niin. Let's go. Näyttäisi olla Serie A ja BBA pelaaja. Totta, joo. Ja hyvä tiimi. What? Nice. Wilson, vedä. Hyvin taklattu. Ei, mitä mä juoksin tonne? Bruh. Look at this dude. Ei, mitä te teette? Tätä mä tarkoitan. Ei tommost, niinku... Mä painoin taas heti X, että syötä sille veskalle. Ja sit se joku tyyppi tulee jotain häslää siihen. Ja se saa pallon. Joo. Jotenkin ihan mukavasti. Okei. Okay. En mä tostakaan voi syytä ketään. Mä painoin nappulaa ite stand tackle. What you gonna do? Noniin, oikealle menee. Elman kautta melkein hyppäsin sinne. Ei olisi pitänyt mennä pelaa kolmatta matsia. Ei olisi pitänyt. Olisi pitänyt niinku iloisesti olla se voitto. Jätän tähän, ei. Pelaa vielä kolmannen matsin, joo. Damn, please! Son. Kyllä! Noni 2-1. Comeback. 2-0 comeback, wow. Please! Oh my god. Älä viitti. Nice. Niin, oikeesti! Jos toi ei oo rike, niin mikä on? Siitä. Please. Kyllä 2-2, se on siellä. Nope. Oh shit. Please. Oh my god. Hey. Oh no. What? Mistä jätkä tuli? Siihen meni se comeback. Miten tää aika on taas mennyt niin nopee? Nyt tää pyörittää. Sä et saanut sitä. Wow. Nyt. Please, juokse. Tee se. Kyllä! 3-3. Jos tasapeli saadaan tästä, niin kai mä oon silleen ihan tyytyväinen. Mut kyllä mä olet silti ärsyttää, että siinä vaiheessa kun 2-2 mä sain se puskunen. Joo, tolppaa ja... Olisi voinut niin helposti olla 3-2 mullekin. 3 peliä pelattu ja 4 pistettä.
se nyt ei ole mikään paras mahdollinen. Meillä on 7 pelin jäljellä, tarvitaan 12 pistettä, että päästään Division 4. Siitä voi tulla vaikeeta, mutta kyllä mä nyt niin kuin pitäisi pystyä siihen. Ehdottakaa kommenteissa jotain uusia pelaajia, mitä pitäisi ostaa. Mä en tee ihan uutta tiimiä ainakaan vielä, että ehdottakaa niin kuin BPL-pelaajia, semmoiset, jotka sopii tuohon tiimiin. Että katsois vähän myöhemmin, jos vaihtais niinku tiimin kokonaan. Muistakaa tää liike tällä videolle, ja menkää tällä mun kanava, jos te oot tehnyt niin. Ja menkää seuraamaan Twitterissä, Twitchissä, Instagramissa, ja jatkaa Snapissa. Ei siinä muuta, se on moro.